Saatiin tehtävä, että mennään Lauttasaareen. Ja Lauttasaaressa oli vesitorni ja meidän piti tehdä video siitä sen vesitornin purusta, että mitä sillä voisi keksiä sen tilalle. Mulla on se, että ei, mutta jos eka kuvataan sellainen just sellainen niin kuin, periaatteessa surullinen tarina. Ja sitten niinku, ne itkee, sitten tulee niitä tutkijoita, sitten joku niinku selittää, että silleen fiksu, sitten olisiko mummo tälleen, olemme saaneet suuren sponsorin! Tämä on suora uutislähetys Lauttasaaren vanhalta vesitornilta. Lauttasaaren vesitorni on kaupungin toimesta päätetty purkaa. Lauttasaaren seuran ihmiset vastustavat tätä. Mutta ei hätää, meillä on ratkaisu! Tämän vanhan vesitornin tilalle rakennetaan Suomen upo uusi oma avaruusasema! Meillä on ponsori! Se on meidän Finnair! Sitten me mentiin Ruohikseen. Ja siellä meillä oli semmoinen, että meidän piti suunnitella metrolle joku uusi ilme, kun metro on niin kuin se metro oranssi väri on niin tylsä. Me piti kehitellä siihen joku uusi ja piirtää se. Ja ei tässä piirtämistehtävässä nyt oltu ihan niin kauhean innoissaan. Ei ollut oikein kukaan tämmöinen piirtäjä lahjakkuus tässä meidän porukassa. Sitten me lähdettiin siitä eteenpäin Suvilahteen ja sinne kattilahallin lähelle. Nyt ollaan menossa Suvilahteen tekee 5 pisteen tehtävää. No, tämä oli vähän tehtävää tai vajaa, koska siinä pyydettiin kysymään ihmisiltä sanaa, muotoa ja tunnetta, mitkä liittyy syrjäytymiseen. Mut siinä ei sanottu erikseen, että ne pitää kysyä niiltä ihmisiltä, jotka on Suvilahdessa, joten me voitais ihan hyvin kysyä vaikka toisilta ne sanat. Et mikä esim. Syrjäytymisen väri niin tulee ekaan mieleen, ja sitten meidän pitää ne kaikki elementit yhdistää yhteen kuvaan. Me ollaan menossa merihakaan tällä hetkellä. Meillä on siellä tehtävä, joka... Mitä oli? Meidän tehtävä oli joku verkostoituminen, miten niinku... Toi näkee toi merihaka, miten se on kasvanut ja kehittynyt, et miten niinku ihmiset toimii siellä yhdessä. Ja sen kanssa meillä oli aluksi aika paljon ongelmia, koska siellä ei yksinkertaisesti ollut ketään ihmisiä. Se oli epätoivon hetki. Sitten me lähdettiin Kruununhakaan. Joo. Ja siellä meillä tarkoitus oli tehdä semmoinen räppi Snellmanin patsaa edessä. Meillä oli tiettyjä sanoja, mitä meidän piti käyttää. Joo! Joo, paikkahan oli Kruunikka! Joo! Sanoitte, että viimeiset tehtävät pitää palauttaa tiettyyn kelloaikaan ja sitten oli vähän niinku tylsää tai sille, että me ei tullut yhtäkkiä enää lisää ohjeita, me vaan odotettiin, että mitä nyt tapahtuu. Joka opane tulkaa se rautatieasemalle joukkoja, joka tulee kengän ensimmäiselle steissille. Joo, pääsee finaaliin taistelemaan 4 voitosta. No, sinne me tultiin niinku tokina. Että me ei päästy siihen loppukilpailuun. Olisi ollut niinku ekana siellä se hevosen kengän kanssa, niin sitten olisi voinut tulla toiseksi. Niin kuin periaatteessa kolmansiksi siihen. Ja sitten ne kävi vielä semmoisen finaalin, missä oli jotain ruutuhyppelyä. Ja sitten siitä selvisi niin kuin voittaja. Ja voitte sitten tuonne puolelle.
kisalle, missä käydään jännittävä finaali tämän timantin löytäjäjoukkueen ja ensimmäisen hevosen kehittäjoukkueen väliin. Huonolta. Ärsyttää, kun oltiin niin lähellä. Onko elämässä kakkossijoja? Ei, vaan ykkösiä, vaan ykkösiä. No ainakin vähän näki niin kuin eri puolelta sitä riikua, ei kauheasti ole tullut silleen muut kuin tuossa keskustaa Hakaniemi-alueella pyörittyy. No varmaan aina tällaista jotenkin luovaa ajattelua, kun pitää yhtäkkiä keksiä jotain ihan hatusta. Ja oppi vähän niin kuin työskentelemään enemmän ryhmässä yhdessä. Ja ryhmässä työskentely ja paineensietokyky.